10 kauppafraasia. Tässä videossa opetellaan 10 fraasia, joita voit käyttää tai kuulla kaupassa. Onko teillä kokoa M? Onko teillä kokoa M? Missä päin teillä on kahvinkeittimet? Missä päin teillä on kahvinkeittimet? Voinko jättää tämän takin varaukseen? Voinko jättää tämän takin varaukseen? Maksatko kortilla vai käteisellä? Maksatko kortilla vai käteisellä? Sovituskopit löytyvät tuolta perältä. Sovituskopit löytyvät tuolta perältä. Tarvitsetko pussia? Tarvitsetko kassia? Tarvitsetko pussia? Tarvitsetko kassia? Laitan kuitin pussiin. Laitan kuitin pussiin. Kuinka pitkä takuuaika tässä on? Kuinka pitkä takuuaika tässä on? Haluaisin palauttaa tämän. Haluaisin vaihtaa tämän. Haluaisin palauttaa tämän. Haluaisin vaihtaa tämän. Näyttäisitkö henkkarit? Näyttäisitkö henkkarit? Henkkarit on henkilöllisyystodistus, eli passi tai henkilökortti. Opiskelun iloa!